hyvää päivää. Päivä. Tämä on Karpolla on asiaa televisio-ohjelmasta. Vai niin? Täällä kun te olette näin kadunmiehenä kävelemässä, niin en malta olla kysymättä, mistä päin tulitte. Pankissa tuossa kävi ruokatunnilla loppuun, just ruokatunti töihin menossa. Te tulitte minun selän takaa tähän kuvaruudun eteen ja meillä on tässä Pallosalama kuvausryhmä sekä MTVn kuvausryhmä juuri palasta aikaa pystyssä. Niin. Nyt haluan kysyä teiltä suoraan erään yhteiskuntaan liittyvän asian. Mulla ei hirveä ole aikaa, että mulla on ruokatunti loppu ihan muutama. Satutteko tietämään paljonko kossupullo maksaa alkoholiliikkeessä? Se on jotain, en mä tiedä, 100 pintaa kai. Tässä on 100 markkaa rahaa. Ei siis... Panette sen tänne kauniiseen kätöseen. En mä tarvitse, mulla on tästä kun risteyksestä kävelette tuonne 500 metriä tuohon suuntaan, sieltä löytyy alkoholiliikki. Just loppuu ruokatunti, mä pankissa kävin, mun eilen aloittaa. Otatte yhden pullon kosken korvaa, tuotte sen minulle. Ei, nyt kerkee, että mulla loppuu ihan just ruokatunti, mä oon eilen aloittanut. Me katsomme kellosta kuinka kauan sinä aikaa menee ja me tiedämme, että siinä ei kovin kauan mene. Tossa, että mä en kun yhteiskunta väittää, että kossupullo maksaa 89 markkaa. Se voi olla sillä voi periaatteessa saada silloin myös kossupullon liikkeestä. Varmaan joo, mutta mulla... Ja nyt menette käymään tuolla liikkeessä ja tuotte sen pullon minuun. Eilen saanut työpaikan, en mä nyt voi lähteä tämän myöhäistä toisena päivänä. Se on hieno periaate. Minkäpäs käymään tuolla liikkeessä, niin näette mitä tämä... Tämä tulee televisiosta ulos. Minä en änki. Älkää nyt kuvaa, kun mä nyt töihin menen. Minä sanon teille suoraan, näette itsenne telekkaassa. Tämän laskun kävin maksamassa, nyt mulla on hirveä... Eikö ole hienoa nähdä itsensä televisiosta? Ekamarketin takana tuot paikka, mä olen töissä ja mun... kyytiä hakemassa mulle sen kossupullon. Minä voi, mulla työt alkaa, et siis mun on pakko mennä tämän minä tiedän sen. Tästä risteyksestä työtä. Pääsee suoraan sais tuohon suuntaan, tuohon suuntaan sekä siis tuohon suuntaan. Tästä menee tie Kauniaisiin. Tästä pääsee Hakaniemeen ja tuolla on Pasila. Kun eri alkoholiliikkeet Suomessa myyvät eri hintaista alkoholia, se ei ole oikein. Käytä kuitenkaan. Ja kun minulle ei myyty, vaikka olen sentään Hannu Karpo, niin te saatte mennä sen pullon hakemaan ja todella äkkiä. Ettei tarvi suuttua. Tulee turpaan, jos ette mene hakemaan. Pallosalama-orkesterilla on jano. Kellokortit ja kaikki, että sen niin kuin näkee. Kellokortti jouttaa teitä odottamaan. Pomo Vihanen sanoi, että töitä oottelin kauan tuota työmaata. Ja nyt aika alkaa nyt. Ja kun kuvausryhmä me saapuu, meidän pitää olla jo kännissä. Antaa vetää senkin huijaa. En minä. Näin meillä nuoriso kohtelee suomalaisia. Tässä yhteiskunnallista asiaa, tämä tulee ulos sitten kun tulee. Hei hei.